Kuvittele itsesi seisomassa sellaisella avaralla niityllä. Taivas on kirkas ja aurinko paistaa lämpimästi korkealta. Sen auringon kultaiset säteet laskeutuu sun päälle ja iholle. Ja niin kuin sellainen pehmeä, hoitava, kultainen valo. Tunnet sen lämmön sun hartioilla ja käsivarsilla, kasvoilla. Se on juuri sellainen sopivan lempeä, lämpöinen halaus. Hengität syvään ja annat sen auringon energian täyttää ihan koko kehon. Jokainen säde tuo valoa ja keveyttä. Voit tuntea, miten se virtaa sun kaikkien solujen läpi ja sulattaa kaiken jännityksen pois. Lähdet kävelemään hitaasti niityn poikki. Ruohon pehmeys tuntuu paljaiden jalkojen alla. Tuuli liikuttaa heinänkorsia kevyesti ja se aurinko valaisee ihan kaiken ympärillä. Kukkien terälehdet hohtaa ja jokainen kaste pisara kimaltaa kuin pieni helmi. Ja siinä sun edessä on sellainen sileä, auringon lämmittämä kivi. Se on oikein kerännyt itseensä sitä auringon lämpöä koko päivän ajan. Ja istut sen kiven päälle ja tunnet sen mukavan, maadottavan lämmön selkää vasten. Aurinko paistaa yläpuolella ja se valo täyttää ihan koko sun olemuksen sisältäkin päin. Valo ulottuu ihan kaikkialle sun kehoon, jokaiseen lihakseen, jokaiseen soluun ja tuo mukanaan sellaista elinvoimaa ja kirkastaa mielen ja herättää lempeyden sydämeen. Olet ihan yhtä sen auringon lämmön ja kultaisen valon kanssa. Lepää siinä hetkiä. Hengittele sitä valoa sisään. Ja aina ulos hengityksellä. Annat kaiken turhan haihtua pois.